Terve! Mä oon Keskisen Kimmo ja mä oon tosiaan se tyyppi, joka häärii näiden nailed guitarsien taustalla. Tänään mulla onkin ilo esitellä teille tämmönen 20-kielinen harppukitara. Nämä harppukitarat, ne on aika vekkuleita laitteita kaiken kaikkiaan. Ja maailmalla nämä ei ole mitään harvinaisia, kyllä näitä piisaa ihan hyvin siellä näkee, mutta Suomen mittakaavassa ei ole kyllä ihan hirveästi tullut vastaan, että en ole itse henkilökohtaisesti nähnyt tämän lisäksi ainuttakaan. Harppukitaran perusmekaniikka on aika simppeli loppujen lopuksi. On tämä perus kitaraosuus ja muita kitaran tämmöisiä ihan tunnusomaisia piirteitä, mutta sitten kitaran lisäksi saattaa olla yksi tai useampi tämmöisiä vapaana soivia kielisarjoja. Ja tässä meikäläisen mallissa on oikeastaan 2 kappaletta näitä kielisarjoja. On nämä matalat bassokielet ja sitten on nämä supertreplet. Nämä bassokielet itsessään, niin jos meillä on perus E-vireessä, mulla on nyt tipautettuna puolikkaalla tämä perusvire. Jos tässä on E, niin nämä laskee asteittain diatonisesti alaspäin. Eli jos tässä on E, D, C, H, A, G, Fis ja niin edespäin. Jos siellä olisi se 7. viritin, niin saisi vielä oktaavi E sitten sinne. Mutta periaatteessa jos haluaa E soittaa bassona, niin se onnistuu ihan hyvin tuostakin. Ja näillä bassokielillä pystyy tuomaan kyllä semmoisen tosi mukavan pohjan sille omalle soitolle. Jos haluaa ihan vain jammailla yksikseen jotain, niin nämä on ihan loistavia kyllä. Näin ikään esimerkiksi. Sitten on nämä supertreple-kielet, tai niitä ainakin tuolla en osaa oikein, että mikä on suomenkielinen nimi näille, sitä en osaa kyllä sanoa. Mutta nämä on oikeastaan semmoiset sitten vapaana soivat melodiakielet, joilla pystyy tuomaan vähän semmoisen vähän kannelmaisen soinnin ehkä siihen perussoiton lisäksi. Elikkä niin, jos miettii, että tuossa meillä on toi perus E, niin nämä lähtee samasta nuotista sitten diatonisesti ylöspäin. Ja nyt tällä hetkellä E-molliin. Ja niillä pystyy kyllä tuomaan semmoista mukavaa väriä siihen omaan perussoittoon. Muita semmoisia hauskoja juttuja, mitä tässä kitarassa itsessään on se, että kielet soi aivan älyttömän pitkään. Jos miettii ihan tuommoista perus E-nuottia, niin se vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja esimerkiksi nimenomaan erityisesti bassokielissä se antaa ihan niinku mielettömän paljon tilaa sitten jollekin omille melodiakuljetuksille, kun voi jättää sen kielen soimaan sinne taustalle ja sen jälkeen tehdä jotain. Se vieläkin jatkuu siellä taustalla. Ja sitten
voi pistää seuraavan ja lähteä jammailemaan siihen päälle. Ja toinen aika mielenkiintoinen juttu, jota en ehkä itse odottanut kuulevani, on se, että tässä kitarassa itsessään on omanlainen kaiku tai semmoinen aika jännä tila, semmoinen spring reverbi ehkä jotenkin, ja aika iso semmoinen. Jos miettii, että lähtee tämmöistä, no otetaan tästä tämmöinen ihan niin kuin, jos tekee tämmöisen yksittäisen staccato-iskun, niin sen kuulee kaikista parhaiten. Siellä taustalla, johtuen siitä, että tässä on niin paljon näitä kieliä, niin muut kielet alkaa vähän värähteleen siinä mukana ja synnyttää tämmöisen aika hauskan kaiun tonne. Ja vaikka se on ehkä semmoinen tietynlainen, voisi kuvitella, että se on ei-haluttu piirre, että muut kielet alkaa soimaan siellä taustalla, mutta itse asiassa tässä kohtaa on pakko todeta, että se tekee tälle niin kuin todella semmoisen persoonallisen soinnin tälle ihan niin kuin yleissoitolle, että siellä on vähän semmoinen omanlainen tilansa taustalla. Ja se, mitä mikistä tulee tällä hetkellä, on täysin puhdas signaali. Ei niin kuin minkäänlaista efektiä. Se on täysin puhdas. Kaiku, jonka kuulee, se tulee pelkästään tästä kitarasta itsestään ja sen kielistä. Jees. Tämä on tämmöinen soitin. Jos tykkäsit kuulemastasi ja näkemästäsi, niin ei mitään, pistä sanaa kiertää ja jaa video eteenpäin. Tämä on ihan mahtava pelitin ja vielä itteeni osaavamman muusikon kädessä varmasti semmoinen, jolla pystyy rikkoon ties minkälaisia musiikillisia rajoja. Ei siinä mitään. Keep on rocking ja sitä rataa.